12 000 tykkäs, me tehdään tää Olli Lipposen kanssa. Näin, sieltä. Oikein paljon tervetuloa uuden sunnuntai-videon pariin. Ja nyt mä halutaan tähän väliin sanoa, että tää on ihan mikään perus sunnuntai-video. Nimittäin tämä on Älä naura -haaste ja tämä on meidän juhlaspesiaali. Nimittäin meidän kanava täytti juuri pari viikkoa sitten tai viikko sitten, en muista nyt ihan tarkkaa päivää, niin 8 vuotta. Itessään tämä sama konsepti lähti silloin 2000 jotain vuotta. Tästä näette pari klippiä siitä, että mistä Koukkuskanava on joskus way back lähtenyt. Penis. Mitä käy kyssä toi kurkku helistä. Paska valsa! Helvästi. Asuttiin silloin vielä Raision perukoilla. Sehän on ihan legenda. Mä haluan kaikki teet OG, ketkä on kattonut alusta lähtien, meidän ekoista paskasketseistä lähtien. Kyllä. Niin kommentoikaa jotain. Jos teet kiinnostaa millaisia ihmisiä ja millainen YouTube-kanava me oltiin ennen, niin teidän ei tarvi mitään muuta tehdä, kun menette sinne meidän profiiliin, laitatte sieltä videot. Suosituimmat haku, laitatte katsotuimmat. Tai oldest. Moni ottaa IG:stä pois vanhoja kuvia, vanhoja videoja, piiloltetaan näin, mutta meillä on ne kaikki vielä siellä. Voitte mennä katsoa, jos haluatte. Ja me nostetaan erittäin paljon hattua siis teille, ketkä olette oikeesti. Me kuullaan jatkuvasti niitä juttuja, että mä oon kattonut teidän kaikki videot. Mä oon ollut messissä silloin ihan ensimmäistä. Se on ihan järjetön. Niin iso hatun nosto teille siitä oikeesti. Tää on ollut pitkä vuoristorata, mut nyt ollaan tässä tilanteessa. 8 vuotta täyttää meidän kanava. Jaakko, sä päätät ruudun toisen puolen, kun sä editoit nää videot, että kumpi tää voittaa. Koittakaa itse kotoon tehdä peräset, ette naura millekään meemille. Mut jos te nauratte, niin laittakaa sinne kommentteihin se kellon aika, mistä eteenpäin te nauratte. Mut nyt te kaikki siellä ruudun toisen puolen. Tonni seteli päälle, ette naura millekään. Tämä on Älä naura -haaste. Naurata millekään. Two babies? No. Three. Vittu, toi tyhmä. Okei, hyvä lähtö. Mä nauran jokaiselle. Quite a long time to make change, even with the best one in the world. One went to a protest. Niin väsynyttä juttua. Tää on hyvä, tää on varmaan hyvä. Ei ollutkaan. Tuo oli KSI flashback siis videosta. Toi oli ihan mut maan KSI vois nauraa tolleen. Mä tiedän, että moni nauraa tolle. What the f***? The middle school, and I'm sure it will be. Final goodbyes to this fall. Miksi ne on aina noi ihmiset, ketkä kaatuu? Miksi ne naurattaa? Toi oli hyvä. Vittu vaija. Toi oli hyvä. Toi oli hyvä. Toi oli hyvä meemi. Mun vaija poraa ihan vitusti. Hoho. Mut mä en naurannut vielä kertaakaan tällä videolla. Ei vittu, tää biisi. Tää biisi on liikaa. Vittu. Et sä tolle voi nauraa. Meillä on niin huono huumori. Meillä on niin paska huumori, tajua. Meillä on ihan samanlainen junnu. Me ollaan niin vitu yksinkertaisia. Niin mäkin. Ihan oikein, se joka kerta. Tulee noin tyhmä juttu. Se on sama kuin se nyt, mikä on punainen ja latte. Tomaatti. Niin, jep, jep, jep. Actually, you contract enough. Your baby is born. Lopeta. The fact that this is packing more than you are, that's sad. Yeah? The fact that this peach bath bomb has more booty than you, that's insane. And the fact that this and carrot has more curves than you? This plant is sexy. Oh, it's perfect. Ooh, satisfying. That's satisfying. That's satisfying. Money's work. Hey, looks like an alligator. Mun pakko sanoa, että mä en ymmärtänyt vaan englantia tällä kertaa. Se näytti alligaattorilta. Ah. Tää kaatuu. Ihan varmaan. Se on saletti. Se veti tosta ruudusta ulos niin vitun vauhdilla. Mulla on tommonen vielä. Onko? Varastossa. Oikeesti? Joo, mulla on se. Mä saan yhden joskus tommosen jostain yhteydessä. Se on se pieni. Jos sä oot nauranut tällä videolla jollekin asialle, ihan sama oliks se meemi, Roopen nauru, mun nauru.
Mä tiesin, että tulee vittu, mä yritin pidättää vittu. Jaahas! Ja Roope nauraa nyt jo, eli Roopelle piste häviöstä, mutta... Jos sä oot tämän videon aikana naurannut edes kerran, tykkää tästä videosta. Ihan sama mikä kohta se on. Nyt mennään eteenpäin. Tää oli liian vaikeeta. Vitu hyvää, suoraan markkinointiin. Ei piirrettyä vittu näin vaan. Ei vittu tää biisi. Sama biisi taas, tää on mulle pahin. Let me be clear. Every band has that one guy with a small dick that sounds like an owl. Expecti on expecti. Jep, jep. Se otti se kät! You fucked up, you Nyt ihmiset, tiedätte mitä on tehty OG Älä naura -haasteessa. Ja siihenhän kuuluu vesi. 15. Meillä oli siis aikaisemmin just se, että täytetään suu ja koitetaan naurattaa toisiinne, mutta tällä kertaa joku muu naurattaa meitä ja me otetaan tää sama setti siihen mukaan. Tää vesi pysyy tää mun suus niin kauan, kunnes mä nauran, tai sit mä loppuvideo asti on tää vesisuus. Dog, get some ice cream? No, he's full, full. That guy is full. Bruh. Ei tässä mitään hauskaa. Noniin. Oi vittu. Okei. Yllättävän hauskaa tässä tulee, kun on toi vesi suus, koska silloin pidättelee eri tavalla. Ihan eri tavalla. Ihan eri tavalla. Uusi yritys. Dumb ass dog, watch this. Look at my hand. Watch this dumb ass dog. There you go. It's a little sexual. Oh. Mm. Hyvä logiikka. Ei vittu. Ei, ei, ei. Tää oli vittu hauski juttu ikinä. Tää oli hauski juttu ikinä. Joo, vittu niin se. Okei. Jatketaan. I like your neck. Petä vittu. Ei silloin, kun mä oon just hörpännyt vittu. Että silloin voi sanoa noin. Ei vittu. Vittu maailmaa, kukisti vittu vaan julmaa ihminen. Mulla on justiin hörpänyt, where's your neck, vittu. Nyt mä sanon, että mä loppuvideossa näen naura. Hyvää 8-vuotispäivää vaan kaikille, vittu. Mitä helvettiä? Ai jumala on. Älä jaksa! Oh,
before your teeth are finished, and your gums should be here by the end of the Where's my dick at? The fuck is this? I got the wrong sandwich. I don't want that shit. When did this even happen? Joku lauantai-ilta mäkkäris. Musta tuntuu, että meidän huumorin tää on jotenkin vähän sellaista. Se on vähän jälkeen. Yksinkertaista. Mua on nyt sattu jokaisen sun naamalihakseen, tää on ollut rankkaa vittu. Tästä on 8 vuotta aikaa, kun me ollaan tämmönen joskus toteutettu viimeksi. Tälle 10,000 tykkäystä ja droppaa meille like, jos sulla on semmonen fiilis, että näitä pitäis nähdä lisää Suomessa kädessä. 12,000 tykkäystä, me tehdään tää Olli Litmasen kanssa. Näin, sieltä. Koukus kiittää, kuittaa. Meillä on ollut 8 vuotta tähän pisteeseen asti. Tää on ollut pitkä, hieno aika ja toivottavasti meillä on vielä monia vuosia edessä. Kyllä. Mulla on ollut hetkellinen hauskaa.